Minä pääsin siis keväällä 39 ylioppilaaksi. Ja koko luokka, 13 poikaa, haki vapaaehtoiseksi Suomen armeijaan. Ja minä hain jostakin syystä laivastoon. Ja pääsin. Ja minut lähetettiin ensin Katajanokalle, missä oli laivaston tukiasema. Sitten sieltä aivan välittömästi Lahden pohjaan Laatokalle. Ja siitä laivalla Valamon saarelle. Meidät siirrettiin panssarilaiva Ilmariselle. Se oli siis tavaton kokemus se 100-metriselle panssarilaivalle, jossa oli 12 tuuman tammonen reikä niissä tykeissä, 4 tammosta tykkejä ja sitten oli pienempiä tykkejä. Siellä olin elokuun loppuun ja siinä kierrettiin Suomen lahtea. Käytiin Itämerellä ja opittiin laivaston tavat. Sitten jouduin Isosaaren linnakkeelle Helsingin edustalle aliupseerikouluun. Mutta se päättyi 3 viikon perästä, koska silloin alkoi YH. Ruvettiin kutsumaan miehiä aseisiin. Minustakin tehtiin sitten ylimatruusi silloin. Ja jouduin Katajanokalle takaisin, mihinkä aikana oli mennyt. Sinne rupesi tulemaan alokkaita ja meillä oli Jori Malmsten siellä, joka meitä laulatti. Se oli aivan mahtava tuttavuus. Suurenmoinen ihminen ja se oli kuin vuoren peikolla se ääni sillä, kun se oikein korotti. No, kaikenlaista laulettiin ja siellä oltiin, kun venäläiset koneet tuli Virosta ja rupesivat Helsinkiä pommittamaan. Niin, silloin alkoi talvisota, marraskuun viimeinen päivä. Ja ne aika matalalla lensi ja me sitten kiväreillä me koitettiin ampua niitä. Kyllä ne sanoi, että ne pari saivat tipautettua. Ja silloin perustettiin Niinisaloon upseerikoulu, rukki. Se Haminasta siirrettiin sinne. Ja sen ensimmäiselle kurssille minä joudun sitten. Ja tykistölinjalle. Se päättyi maaliskuun viimeisenä päivänä. Eli silloin oli jo talvisota päättynyt. Siis 13. päivä maaliskuutahan se päättyi. Meidät siirrettiin, meistä tuli vänrikkejä. Minäkin olin sitten 17-18-vuotias vänrikki. Meidät siirrettiin tänne Länsi-Suomeen, sanotaan Porin lähipitäjiin. Eri kouluille kouluttamaan alokkaita, joita taas tuli sisään koko ajan. Siirrettiin suojajoukoiksi, sen nimiseksi käsitteeksi, pitkin Suomen itärajaa. Ja minä jouduin Kuhmoon. 41 siviiliin, siis vapuksi. Kesäkuun 15. päivänä tuli yksi tuttava tuolta, sillä oli lappu. Siinä sanottiin, että hyppää ensimmäiseen junaan, olkoon tavarajuna tai mikä, ja tulee petäjä vedelle. Siellä kootaan tykistöpatteri. Ja sitten alkoi se meidän valtaus. Karjalan kannaksen halki mentiin Pietarin kaupungin äärelle sinne Valkeasaaren pitäjään Venäjän puolelle. Minä olen tuhansia ja tuhansia venäläisiä tappanut. Voit kuvitella, kun tykistä toimii kuule, niin siinä ei vanhene vihollinen. Minä sain puheyhteyden veli Karmaan. Siis minä olen jälleen syntymiseen uskova henkilö ja tiedän, että Karman herrat, eli lipikat, hoitelevat jokaisen ihmisen asioita. Siellä on hyvät ja pahat teot tallessa ja siitä syntyy karmavelka. Ja sekin voi loppua, jos ihminen auttaa toisiaan. Niin meilläkin on jo meidän yhdistyksessämme useampi henkilö, joka on päässyt karmavelasta kokonaan vapaaksi. No, minä kysyin häneltä, että kyllä kai mulle on hyvä paikka helvetissä varattu.
mä olen tappanut. Niin se sanoi, että etkä sinä julistanut sotaa. Minä sitten koitin selittää, että enpä tietystikään. Ja se sanoi, että kuule, kaikki tuo kuuluu sotilaalle. Et sä ole siitä vastuussa. Sä teet minkä pystyt ja jäät henkiin tai kuolet. Niin minä olin vatsallani tämmöisen lahon maassa makaavan puun vieressä. Minun lähettiini oli sen puun toisella puolella. Ja siihen, sen ulkopuolelle siihen metin päähän osui kevyen kraatinheittimen ammus, jolloin sen lähetin pää painui lintaan. Sinne tulisi varmaan 100 sirpaletta. Se oli sen pojan loppu. Ja kaikkein suurin juttu, joka mut sitten muutti ihan mun luonnettani ja sillä lailla, niin oli tässä Talin ihan talan taistelutte aikaan. 3 vuorokautta valvottiin täysin, aivan täysin. Mitään aikaa ei ollut torkkua. Silloin minä sitten ilmoitin radiolla, että me ei kyllä kyetä enää kaatumaan. Me nukutaan kaikki. Vaihtakaa. Ja ne vaihto. Ja me mentiin tulipatteriin ja minä sanon pojille, että menkää telttoihin nyt nukkumaan heti, että me saatetaan joutua nopeasti takaisin. Pojat meni ja parin tunnin päästä minut nykästiin hereille. Kukaan nykäs, sitä ei näkynyt. Ja sanoi, että ota pojat ja vie töpinään, siis huoltoportaisiin, saatte paremmin nukkua. Siis sanottiin vielä se, että saatte paremmin nukkua. No minä unenpöppörössä sitten, niin herätteli pojat ja sanoi, että nyt lähdetään eteenpäin. Ja meillähän on jalkaväki, tai siis tulojohtajan joukkueessa on polkupyörät. Ajettiin polkupyörällä. Ja puolen tunnin perästä rupesi kuulumaan meidän omasta tulipatterista hirveätä rytinää. Venäläiset oli sen havainnut ja ampuvat. Ja ajatelkaa, että siihen telttaan, johonka minä ryömin, sen keskisalkoon osui venäläinen granaatti ja tappoi yhtä lukuun ottamatta kaikki. Ja minä olin silloin siellä ajelemassa huoltoportaaseen. Silloin minä totesin, että ei kai olekaan minun vuoro kuolla ollenkaan. Tämä on se, joka ratkaisi minut siis tälle tielle. Se, siinä ei suurta tapahtunut ensin, mutta rupesin lukemaan kaikkia kummitustarinoita ja siis rupesin täysin ymmärtämään siis tuon henkisen puolen. Ja sitä menoa se on ollut. Ja se on ollut koko ajan opiskelua. Siis mulle ei mitään annettu valmiiksi. Kaikki piti kaivella ja sitten 1-2 aina selkisi. Ja siitä sitten aina tuli kirjoitus.